Terve. Eilissä iltana olin tuossa Vähämutten piässä, niin rupesin, että hirveäsenä iltasella, niin siinähän oli itse asiassa Sonni hyvin likellä äänessä jo ennen kuin mie kerisi edes aloittaa. Ja oli semmoset hirviä häät siinä metästä tässä Kankaalla silloin illalla, että ei oo kyllä ihan heti innos semmosia kuuluja. Semmoista ryskettä ja öhkemistä ja karjahtelua, mitä siinä oli. Se oli kahdella suunnalla oli iso sonni. Ja sitten siinä oli naarashirviä. Ne juoksenteli tuossa rantaveessä ja pulskasivat se lehmä ja toinen sonni, niin tuossa suolla hirveästi juoksentelivat ja lotina vaan kuului tuohon kankaalle. Tuolla veessä molskivat ja sitten se toinen sonni oli toisella puolella, mutta eihän ne tullut ennen pimeätä hyvin lähelle. Eikä minun öhkämisellä ollut hirveästi merkitystä siinä, kun ne oli niin kiinnostunut toisistaan. Kaniino, mie sitten jätin ne siihen ja kun pimeni. Ja mie tulin tuossa Heinävarassa kävin päivällä ja sitten matkalla ajoin tähän, kun näin hyvä keli on. Se oli 10 aikaa aamulla. Autossa varttitunnilla luvin lehtiä tässä. Sitten kävelin tuonne taimikkoon ja rupesin haukuttelemaan, niin sieltähän tuli vastaus. Jännä, niin naaras vastasi ensimmäisenä. Tai ehkä me kuulin kontaktiäänen uroksen öhkäisen tulla eteenpäin, mutta kimmeesti monta kertaa naaras veti semmoisella oikein. Semmoisia lyhkäisiä hyvin kimmeitä ääniä. Ja sitten tuohon minun ja sen naaran väliin niin ilmestyi uros. Ja se öhki, mutta ei se tule sieltä naaran luota minun luokse, vaikka minä miten yritän. Niin minä kävin pihasta droneen hakemassa ja odotellaan hetki tässä autolla ja sitten minä kävelin vähän matkaa tuohon Vesakon puolelle ja kokeilla ensin houkutella hetken aikaa, jos saataisiin vastaus ja sitten kahottan droneella tuo taimikko läpi, että löytyisikö ne ja minkä näköinen se urous on, se minun kiinnostaa. Ja onko siinä vasikoita siinä porukassa mukana. Mutta tässä on nyt mennyt 15 minuuttia, niin minä oottelin reilu 5 minuuttia. Sitten varmaan minun äänet jo unohtunut ja menen tuohon 100 metriä tuonemassa. Nyt on kello 12.20 päivällä, mutta puolitoista tuntia sitten vielä rupaattelivat, että tuossa on tämmöinen pilvinen epämääräisen oloinen päivä, niin saattaa olla hyvin. Ja kiima on erittäin vahvasti käynnissä. Varmaan alkaa olla meillä ihan huippupäivät tästä viikkoa eteenpäin. Mutta jutellaan näistä asioista lisää, kunhan nyt mä kokeilemassa sitten mitä tuossa tapahtuu. Tapahtuuko siinä mitään.
No niin, sehän löytyi sieltä. En tiedä menikö minulla hirvet sekaisin vai mitä siinä tapahtui, mutta tuohan ei mikään hirveän iso uros ehkä ole. Ja on se vaikea kuvata kyllä taivaalta tuolla metässä. On se ihan toista keväällä ja talvella kuvata. Kun karhuja on kuvannut ja ilveksiä ja hirviäkin talvella paljon, niin ihan muuta tuosta. Kyllä todella haastava on nyt. Todella haastava on tälleen mustanmaan aikaan kuvalla, kuin vielä lehtipuussa. Mutta löytyi. Kuulin, että se öhki vähän tuolla päin joku hirvi. Minä heti kyllä kuuntelin äsken, kun se rupesi vastailemaan ja se tuli. Siis sehän taas alkoi, se naaras ääni kuului sitä ensin, se hyvin kimmeä ääni. Muutaman minuutin kun oli öhkänyt ja sitten tämähän rupesi vähän juttelemaan ja tuli tuohon arvioisin 120 metriin. Vähän päälle 100 metrin kuitenkin ja olin huonossa tuulen suunnassa, se hiljeni melko nopeasti ja se oli semmonen. Mutta ei se minusta, no minä en kuullut sen kävelyääniä kyllä, että ei se silleen karkkoomalla karkunut eikä ihan tuossa hyvin lähellä ollut. Ja äänestä kuulin heti, että ei ole nyt semmoinen oikein semmoinen kummea öhkäjä, että on keskentekoinen hirviö, niin näkyy oleva. Mihin se meni se naaras, sitä en tiedä. Sehän tuossa kun me dronella lensi, kun se pökäsi sen, sehän ei ollut semmoinen karkon näköinen, kun se oli ehkä enemmän semmoista, se oli varmaan jotakin hirvien puuhastelua se, mitä se teki siinä. Niin ja sitten kun se hävisi siinä heti, niin kun lensin, niin me kuulin, että se öhkää sillä kävellessä. 2.40 oli matkaa tuosta, kun löysin tuosta taimikon päältä sen. Mutta mukava, hyvä osoitus siitä, että tänne eletään 17. päivää syyskuuta, niin kiima on meillä aika kovasti menössä. Tänä aamunahan minä laskin kuulon mehtään ja yritin karhun jälkeen. No hirveelle meni tietenkin ja kuleskeli pitkien vaiheiden kautta ja lopulta sieltä löytyi yksinen naarashirvi ja sitten kakkosvasallinen lehmä ja uros. Ja eivät paljon haakuttanut, tosi levottomasti, mutta hirveän pienellä alalla kierteli jotkut jäniks ajoo. Ja välillä aina pikkusia pätköksiä antoi ja sitten se uros erkani ja lähti viemään koiraa siitä. Muutaman kilometrin vei tuonne eteläänpäin, niin minä sitten nappasin sitä kiinni. Se oli vähän se sipi-oloinen sitten. Rutiinin puutetta tosi kaukkoa haukku ja vasat antoi rytinästä Petrille aika kovasti koiralle vauhtia siinä alussa. Niin en tiedä sitten, jos olisivat seisattuneet ja olisi antanut aikaa, niin luulen, että se olisi vakkiintunut ja olisi tuo rokki soinut ihan eri tavalla. Mutta nyt oli, kun olivat liikkeessä ja ne on hermostuneet olosia, niin oli takkusta, mutta siitä se lähtee, kun sopi mehteen koira. Koira koko ajan parannut joka päivä, että kesäterässä on kovasti. Ja rutiinin puute. Niin, hauska oli, kun taivalta kuvasin sitä, niin piehtaroi sillä kesken haakun, niin se oli se naarashirvi oli sillä 30 metriä yläpuolella sillä taimikolla sillä mäissä ja se välillä haukkui sinne ja välillä haukkui siihen pusikkoon. Sen pusikossa oli piilossa sitten se loppuporukka, niin elikkä 1+2 ja uros. Niin niissä varmaan kiimahajut oli niin vahvat siinä uran varressa, niin hirveästi piehtaroi kesken haakun aina siinä kusehajussa ja sitten jatko seuraamista. Tutkimattomat ovat koiran tiet, mutta ihan mukava päivä. Hirvien kanssa on saanut seurustella ja eiköhän huomenna jatketa. No niin, terve!